nyt minulla on asiaa, kukas jäähallista. Kaupunki, ei areenaa, Veera Kortteliin. Kisapuiston jäähallin elinkaarta jatketaan noin 10 vuodella. Lappeenrannan kaupunki tiedotti viime viikon keskiviikkona monitoimiareenan hankkeen jatkosta. Areenan valmistelua ohjaava työryhmä esittää, että selvittelyä Veeran korttelin osalta ei jatketa. Kisapuiston jäähallin elinkaarta jatketaan noin 10 vuodella. Asiaa käsiteltiin viime viikon tiistaina täyden netyn johtoryhmän valtuuston puheenjohtajan ja valtuuston puheenjohtajien kesken. Kaupunkivaltuusto käsittelee monitoimiareenan loppuraporttia lokakuussa. Kaupunki selvitti monitoimiareenan sijoittamista Veeran kortteliin yksityisenä hankkeena tiedotteessa kerrataan. Kaupunki olisi tuolloin toiminut areenassa vuokralaisena. Päävuokran arvioitiin liikkuvan 2,7-3,6 miljoonan euron vuositasolla. Mikäli areenan rakennus ja tonttikustannukset nousivat 45 miljoonan euroon. Lisäksi areenan ylläpito ja kunnostuskulut olisivat nousseet 1,3 miljoonaan euroon. Veeran kortteri oli viimeinen keskusta-alueelta selvitettävä alue areenan paikaksi. Kisapuiston jäähallin osalta todettiin, että nykyisen hallin kunnostus- ja parannustoimenpiteet maksaisivat 5,2 miljoonaa euroa, jolloin elinkaarta saattaisiin jatkettua 5-10 vuotta, mikäli LVI-järjestelmien kunnostaminen tingitään ja vain kriittinen tekniikka uusitaan, saadaan kokonaiskustannukset karsittua arviolta 3,4 miljoonaan euroon. Lappeenrannan kaupungin valtuuston lokakuussa 2020 tehty päätös uuden jäähallin sijoittamisesta kisapuistoon on edelleen voimassa. Kaupungin valtuuston pisti kisapuiston areenan jäihin lokakuussa 2023 keskustaselvityksen ajaksi. Kaupunginvaltuusto hyväksyi kisapuiston kaavan viimein maanantain kokouksessa 2. syyskuuta. Kaava mahdollistaa niin uuden jääareenan, jääpallohallin kuin jalka- ja pesäpallohallin rakentamisen. Jääareenalle on edelleen varattu 49,3 miljoonaa euroa kaupungin investointiosassa. Summa on mitattu keskusta-areenalle kisapuistoon. Uuden jääareenan hinta-arvio on elokuussa 42,3 miljoonaa euroa. No niin. Ja sitten tässä tämä miksi, että jos joku ihmetellään, miksi kirjasto on 2 viikkoa kiinni joulukuussa, niin syy tulee tässä. Kaikki Etelä-Karjalan kirjastot ovat suljettuna 3-17. joulukuuta järjestelmävaihdoksen takia. Uusi järjestelmä mahdollistaa kirjastopalveluiden kehittämisen nykyaikaan soveltuvammaksi, sanoo Lappeenrannan kaupungin kirjaston kokoelmapäällikkö Kirsi Savolainen. Asiakkaille uusi järjestelmä näkyy verkkokirjaston uutena ilmeenä. Se on helppokäyttöinen, ei ole huolta, ettei sitä oppisi käyttämään, Savolainen sanoo. Asiakkaiden kannattaa varautua lainaamaan joulun ajan lukemisensa ennen sulkua. Lainojen palauttamisesta ei tarvitse sulun jälkeen kiirehtiä, sillä laina-aikoja pidennetään 2 viikolla. Kun kirjat on pari viikkoa itsellä kotona, tekee ehkä mieli palauttaa ne heti ensimmäisenä aukiolopäivänä. Kaikki ovat tervetulleita kirjastoon, mutta jos haluaa asioida rauhassa ja kiirettä, kannattaa valita jokin muu päivä kuin avaamispäivä. Savolaisen mukaan jotakin asiakkaita on harmittanut se, että lehtiä ei pääse lukemaan 2 viikkoon.
ei ole täysin poissuljettua, että joissakin kirjastossa lehtilukusali olisi sulun aikana auki. Tästä tiedotetaan myöhemmin. Savolainen perustelee kuitenkin, ettei varminta. Varminta on laittaa koko kirjasto kiinni. E-kirjasto ja L-Lipspal toimivat sulun aikana, eli lehtiä, kirjoja ja äänikirjoja pääsee käyttämään niiden kautta sähköisesti. Että näin. Ja sitten joulutori kansalaistorille. Lappeenrannan perinteinen joulutori pystytetään tänä vuonna kansalaistorille. Kaupunki kertoo tiedotteessaan joulutorin aukeavan marraskuun puolin välissä. Ja sähköinen kauppiashaku on auki lokakuun puoliin väliin. Joulutori on aiempana vuosina sijainnut kauppatorin lisäksi muun muassa Marjan aukiolla ja Oleksilla. Nyt muuttua perustellaan paremmalla sijainnilla. Lappeenrannan kaupungin tapahtumatuottaja Kari Heino kertoo tiedotteessa, että keskeisemmällä paikalla on tapahtumia lisää. Palvellaan paremmin sekä asiakkaita että myyjiä. Ja sitten, ketkä kulkevat valtakadulla, niin tästä se tulee. Valtakadun liikenteelle haittaa. Amiksen monttuun rakennettava liikuntahallin kunnallistekniikkaan liittyvät työt haittaavat valtakadun liikennettä muutaman viikon ajan Lappeenrannassa. Molemmat keskustan suuntaan menevät kaistat otetaan ensin auki Amiksen kentän kohdalta ja keskustan suuntaan menevät liikenne on ohjattu toiselle Lauritsalan suuntaan menevälle kaistalle. Kaupungin kunnossapitopäällikkö Topi Kangas kertoo, että Lappeenrannan energiaverkot vetää kadun poikki vesihuollon liittymiä liikuntahallin varten. Samassa työssä kaupungille kaivetaan muutamiin kaivoihin hulevesiputkien saattolämmityskaapeleita. Torin kulman liikennevalot korjattiin. Snellmanin kadun ja Oksasen kadun risteyksessä Lappeenrannassa kauppatorin kulmalla sijaitsevat liikennevalot ovat vilkuttaneet keltaista tasaisin väliajoin jo reilun vuoden ajan. Liikennevalot alkavat vilkuttaa keltaista, kun ne menevät vikatilaan. Vilkasliikenteisessä risteyksen liikennevalojen korjattiin viime viikolla. Katusuunnittelua suunnittelupäällikkö Timo Kalervirta Lappeenrannan kaupungilta kertoo, että ongelma on ratkaistu. Hänen mukaansa pylväälle menevät kaapelit vaihdettiin kokonaan uusiin. Vien aiheuttajaksi paikannettiin vanha jatkos, josta kaapelin on päässyt kosteuttaa. Ja että tämmöisiä uutisia tällä kertaa. Että kuulemiin, hyvää yötä.